Niin ne veteraanit tiesi siitä 5 vuoden. Niin mä kun olin aloitusaamunnossa, niin käskivät kenraalin sinne joku, mikäli 5 vuoden veteraani, olisiko ollut joku korporaali tai sotamies, mikä alikerrasti, että sä menet sinne ja juttelet sen Riikon kanssa. Ei tarvi muuten kanssa jutella. Sinne tuli kenraali, saatana. Menuuko se juttelemaan? Kato, mä oon semmosesta aatelissuvusta, jossa ei vilkutella punaisella matolla, saatana, ja seiskaan pöllistellä, että ota kuva minun perseestä, saatana. Minä oon niin helvetin narsistinen psykopaatti mulukku. Käytän tuolla huumeita, saatana, jossain laskettelukeskuksessa ihan ja tie ihan mitä vittua huvittaa. Nussi saatana pentuja perseeseen. Niin kato, minä en oo semmonen. Ja sitten ne tiesi, että minä on Kristus. Ne ajatteli, että kun se on niin kuin eliittimulukkuja jossain saatana saunakabinetissa päättämässä, että heitetään kaikki saatana suomalaiset tuonne, jätetään hoitamatta vanhukset ja köyhät saatana, että kun ei ole jotain vitun tutkintoja, saatana ei ole urheilu helvetin hienoja voltteja. Joo, että se kestää paremmin sitä paskaa, pikkusen kylmässä ja nälässä on. Niin ei sinänsä, ei mulla nyt harmita se, että piti tehdä aika oikeiksi meillä se. Meillä on saatana niinku toppi ja vittu langat oli siellä hangan sisällä. Pimmessä mentiin kaukopartiossa. Käsi siellä hangessa, kato kun ei halkan kanssa tunne sitä, että siellä on puissa miinoja. Putkimiinoja. Monta sattaa metriä, kun mä näin paljon jälkeen, niin pikkusen sinerittää, että tullut semmoinen viileä olo. Että ei hirveän hauskaa olisi. Elää heiluttelee niitä lippuja ja rummuttelee ihan mitä sattuu. Saatana, tämä on pieni maa Ukrainaan verrattuna. 15 minuuttia saatana, joka vitun lentokenttä on tuhottu. Tuolla asearsenaalilla. Se on Kiinat ja kaikki saatana. Elää vittu sitä yli-isänmaallisuutta. Oo suomalainen. Täällä pitäisi ihmiset hoitoa ja olla. Sairaalat on sitä varten. Eikä mitään saatana, että mä en nyt lukea tietokoneessa tällä ja paperibyrokratia on näin. Toimiva yhteiskunnan peruselementit on se, että palokunta, poliisi ja sairaanhoito siinä järjestyksessä, että ne toimii. Sitten vasta ruvetaan miettimään, että tehdäänkö tässä nyt asfalttia. Tajua nyt. Se on totta.